Moro. Toivottavasti ette turhaan odottanut tätä niin kuin yhtään aikaisemmin. Mä en kerennyt, mulla oli vähän kiire tehdä tätä kelloa 7:30 jo ja mä istun huoneessani. Joo, tämä päivä. Mun tää huone lopputarkastettiin, eli saatiin se papereista läpi, että on nyt niin kuin virallisesti olemassa. Kyllä, ja kaiken haitallisin, että mä jouduin siivoamaan tän. Siis ei kattokaa, mä voin näyttää. Siis tää on harvoin näin siisti. Kattokaa ympärille. Joo, täällä on. Tässä mä voin olla tää. Siinä on vuoden joulukuu. Toi kalenteri, joo, siellä on kato kaikki hyvässä järjestys. Siinä on levyt ja kaikki. Tossa on muun muassa erään erittäin loistavan artistin kokoelma. Kyllä, täällä, täältä löytyy kaikki, joo, siis ihan umpipuinen ovi, missä on erittäin rievas oven kahva, tällainen, en oikein tiedä mikä tämä on, pähkä oikein, joo kyllä, kaikki löytyy kirjahylly, siinä on muun muassa kuva muutamasta karpaasista, kyllä, jaha, ja kone käynnistyy, tää meinaan tota niitä, 5 tai 6 vuotta vanha läppäri, niin kaatus taas äsken vaihtui, kun mä pelasin. Olis vähän vituttavaa, niin kerkeen tätäkin tekemään. Petasin sänkyyn. Tää on harvinaista, mä en ikänä petaa sänkyyn. Mä oon aikaa siihen. Jaha, ja sitten. Katsokaa ympärille, niin tämä on vaatehuone. Täällä on muun muassa lojuu kaiken näköistä turhaa. Kaiken näköistä. Ja siellä on kaikki vaatteet hyvässä. Kotoisessa epäjärjestyksessä. Semmosta kyllä juu. Odotas, mä koitan laittaa tän takaisin jotenkin järkeviä asemia. Ja joo, tää piti vielä esitellä. Tonne nyt ei oikein näve. Mutta tänne on ne. Tadaa! Sitten ei toimi valot. Oho, noni. Parveke. Yhtä iso kuin mun huone. Täällä on hyvä nukkua kesällä. Täällä on oikein mukava. Nyt täällä vähän kylmä tietysti, mutta kyllä. Kyllä on hienoa, että tällainenkin löytyy. Oikein lukaalissa, eli kyllä juu. Mut joo, niin. No sit tänäpä yritin opiskella. En yllätys jaksanutkaan, kun olin ensin siivonnut. No, mitäs se sitten? Se sitten turhaa, kun ei kerran jaksa. No joo, olinpa tossa sitten lenkillä. Juoksin vähän metässä, nyt tuli koipi kippeeks. Tuo, että mulla oikeesti hajoukot päätti tämmöselle satanan paskalle voi löytyä mitään muuta paikkaa. No niin. Koita nyt. No joo, ei sit etenkään pysy tossa. Mihin mä tänne olko? Mä nyt pidän sen kiinni. No joo, mä olin tosiaan sitten tuolla lenkillä joo ja mitäs tästä päivästä muuta? Ei kai muuta. Tässä viikon mittaan on tulossa vielä perjantaina tosiaan tuo englannin ylioppilaskoe. Ja arvatko, olenko lukenut? No en. No. Mitä siihen sit lukee? No. Ei mulla ole kauhean suuret odotuksia. Ja perjantaina muun muassa vähän partii meidän toisella talolla. Voi laittaa siitäkin jotain pätkää, jos tällä porukka haluaa sitä. Joo. Oh. Ja sitten vielä tässä pitäisi jaksaa tämä seuraavakin viikko. Siellä on vielä pari ylioppilaskoetta. Ja sitten voikin vähän ottaa rennommin taas. Tämmöstä tänään. Mä menen tästä kohta suihkuun ja sit varmaan dataille loppuehtoon, että ehdottakaa mulle, jos haluatte muuta jotain erikoista pätkää tai lisää vaikka esittelyä tai jotain, antakaa tulla ehdotuksia, vaan mä otan niitä oikein mielelläni vastaan. Joo. Selvä, juu. Eikä tässä muuta. Morjes vaan taas.